Mites tää niin kun meni? Morjens. Päivää. Oho. No niin, se voi jäädä. Eteen! Mennään! Eteen! Vasen! Kikka! Kikka vasen! Hyvä! Mennään! Vasen! Kikka vasen! Mennään! Eteen! Vasen! Kikka! Vasen! Mennään! Hyvä! Mene vaan! Eteen! Hop! Hyvä Pepsi, mennään! Hienosti! Eteen! Pepsi! Juuso kans, hop! Hyvä! Hienosti! Eteen! Hop! Hyvä! Perhana tässä pitää polttaa. Noniin, kikkaa, eteen, hop! Mene vaan! Hop! Hyvä Juuso! Hyvä! Hop, tunto! Hyvä! Hyvä Pepe! Joo, kyllä. Ei tarvitse lähteä. Mennään, eteen!
Hyvä, hyvä. Mene vaan. Pepsi. Eteen. Hyvä. Tundraa. Eteen. Hop, hop. Vähän jopa otetaan reunoon. Eteen. Hyvä, hyvä. Tundraa eteen. Mennä. Hyvä. Hyvä, hyvä. Eteen. No niin. Me voitat kokeilla tuosta suikata vielä ohi samun tien. Joo, saadaan vaan vauhtia. Mulla on vielä alankassia. Mulla on ustaa vaan. Hyvä, hyvä. Hyvä, hyvä. Tundraa, mennä. Hyvä Pepsi. Ohi. Pepsi ohi. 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 Nova. Mennä vaan. Ohi. Hop, hop. Juuso ohi. Hyvä. Mennä, mennä. Hyvä, hyvä. Oikealle. Oikea. Kikka oikea. Hyvä. Mennä. Oikea. Hyvä. Mennä vaan. Mennä. Eteen. Onpas aika raskas. Oh. Hyvä, hyvä. Siinä oli sulla kaksi vaihtoehtoa periaatteessa. Me ollaan nyt tuon risteyksen takia tuossa punainen koira hyppii niitä liinoja. Joo. Ja sä voit käydä korjaamassa, jolloin se pystyy vetämään. Joo. Onko sulla jalka missä sattuu? No. Niin Eteen. Hyvä. Tundra, mennä. Hop, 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 hop. Hyvä, hyvä. Mene vaan. Hienosti. Hyvä, hyvä. Hyvä Pepsi. Mennä, mennä. Hyvä. Hop, hop. Hop, hop. Mennä, mennä. Eteen. Hyvä, hyvä. Eteen. Hyvä. Sä olit pysäyttää tuonne ennen tienristeys. Sä voit pysäyttää ihan jarrulla ja kun saadaan lupa, niin mennään yli. Niin Joo. kun päästään tuohon risteykseen, niin sanot vielä, otetaan tuonne ihan alkuun vasemmaan. Joo. Vasen reuna. Seis. Mennään pikkusen lähemmäs vielä. Eteen. Eteen. Siihen hyvä. Seis. Paikka. Eteen. Vasen. Ai siis tonne metsään. Niin, tuonne metsään, joo. Kikka. Eteen. Ei. Vasen. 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 Mennä, mennä. Vasen. Vasen. Hyvä, hyvä, hyvä. Kikka. Vasen. Vasen. Kikka. Kikka. Vasen. Sä voit ottaa ja kääntää se keula sinne. Niin. Annetaan tuo niin. Aha. Joo. Eteen. Oikein.
Oikea, mennä. Hyvä, hyvä. Tässä osaa itsekin. Yhteys kohta, niin mennään oikealle siihen. Hop, hop. Eteen. Hyvä. Olin tällä hetkellä vielä sitä mieltä, että sininen koira ei ole vetänyt sen jälkeen, kun päästiin tuota metsään niin pätkääkään. Joo. Tuonne mennään oikein. Oikea. Pepsi, oikea. Hyvä. Mene vaan. Pepsi, oikea. Mene vaan. Hyvä. Hyvä, hyvä. Eteen. Eteen. Hyvä, hyvä. Hyvä, Pepe. Taitava nainen. On kyllä täytyy sanoa, että hyvin toimii keula. Joo. Vaikka kukaan ei uskoisi, että se koira vetää mihinkään siihen silloin, kun se on lähdössä. Hienosti. Mene vaan, mene vaan. Mene vaan, eteen, eteen. Nyt voitais sitten Oi joo. suunnitella niin. Ai mitä? Sysää että valja. Seis. Ei. Sitten mennään pätkä eteenpäin. Tuossa tulee tuo ylämäki, niin jos saat käännettyä täyskäännöksen sitä ennen, niin ihan hyvä. Niin sitten saat Mäen päällä. Ei kun ennen mäkiä saat mennä ylikin tuon mäen, ei haittaa mitään. Joo. Tehdään täyskäännöstä, se on semmonen passelipaikka sulle. Joo. Eteen. Mennä. Mene vaan. Hyvä Pepsi, mennä. Ympäri. Pepsi, ympäri. Ympäri, tule. Ympäri. Vasen. Ympäri, hyvä. Hyvä. Oottakas, kun saadaan rekikin vielä. Matavasta reetaan haasta. Joo. Odottaa. Sitten ajellaan takaisin sinne. Eteen. Mene vaan, hyvä Peppi. Hienosti Kikka, hyvä. Hyvä. Hyvä, mennä vaan. Tuntraa eteen. Hyvä. Hyvä. Hop. Eteen. Hop. Hyvä Juuso, mennään vaan. Hyvä. Mennä. Eteen. Hyvä. Eteen. Hyvä. Tundra, mennä. Vasen, hyvä. Vasen. Ennen kuin mennään tielle, niin pysähdyttää, että saadaan lupa. Joo. Hyvä. Hyvä Pepe. Mennä. Taitava tyttö. Eteen. Hyvä. Eteen. Mennä. Eteen. Pepsi. Hop.
tuosta Halkostinojen jälkeen kääntyy tie tuonne oikealle, missä ei ole kelekkauraa, mutta siitä on nyt ajettu valjakalla muutaman kerran. Käydään ihan pikkumutka siihen. Joo. Noniin, Juuso eteen. Hyvä, hyvä. Hyvä, hyvä. Mennä vaan. Eteen. Ohi. Ohi. Hyvä, hyvä. Oikea reuna. Kikka. Oikea reuna. Hyvä, hyvä. Oikea. Oikea. Petsi. Oikea. Oikea. Mennä vaan. Hyvä. Oikea. Sinne vaan. Hop, hop. Mene. Mene vaan. Eteen. Hyvä, hyvä. Ota kun mä sen kyydistä pois. Mene. Eli ihan tuosta muutama metri tuo, mikä on tehty viimeksi tuo käännös, niin menet siihen ja täyskäännöksen näpäiset ja tuutto takaisin. Joo. Tänne päin, niin mä hyppään uudestaan. Eteen. Sillä että käyttö siellä ihan neitseellisellä hangella. Ympäri. Petsi. Ympäri. Vasen. Hyvä. Hop, hop. Hyvä, hyvä. Mennä vaan. Hyvä, hyvä. Odottaa. Mennäänkö, että pärjätteli mahan? Joo, on vähän kuultu. Lähetään retkeen. Eteen. Oikealle. Hyvä, hyvä. Oikea. Oikea. Hyvä. Mennä. Oikea. Hyvä. Ja nyt saadaankin ajella tästä ihan tovin tuonne eteenpäin rauhassa. Hyvä, hyvä. Mennä vaan. Eteen. Hyvä, Pepsi. Hop, hop. Hyvä. Hyvä, hyvä. Tuon takana hienosti. Hyvä, hyvä. Mene vaan. Hyvä Juuso. Aitava mies. Hop, hop. Hyvä. Hyvä, hyvä. Meidän pitäis mennä eteenpäin. Hop! Mennään. Hyvä. Kikkaa. Hop, hop. Hop, hop. Näin eteenpäin vaan. Eteen. Hyvä. Ei. Eteen. Eteen. Ei. Oikea. Hyvä. Mennään. Oikea. Kikka, oikea. Ei. Oikea. Vie vaan sen Arttu mukana. Hop, hop. Oikea. Kikka, oikea. Mennään. Hyvä. Mene vaan. Ei. Oikea. Kikka. Oikea. Eteen. Hyvä. Eteen. Hyvä.
Tundra kans, hop hop. Mennään. Tundra, eteen. Hyvä. Hyvä. Mennään. Hyvä. Ohi vaan. Eteen, hop. Pepsi kans, hop. Hyvä. Mä menen eteen. Eteen. Mene vaan. Lähdetään nuorelle. Joo. Otetaan sen verran. Menettekö te tuonne päin? Joo. No niin, mennään me eteenpäin. Eteen. Kikka ohi. Hyvä. Hyvä. Mene vaan. Pepsi, hop. Hyvä. Tundra mennä. Hyvä. Mene vaan. Hyvä. Okei, sitten kohta tulee tuolla vasemmalla puolella tuollainen T-lenkki, niin pyöräytetään siitä sillä, että mennään vaikka siitä ekasta niin sinne lenkille ja tullaan tokasta pois. Se on ihan semmonen muutaman metrin lenkki tuolta. Hyvä Pepsi, mene vaan. Hyvä. Kikkaa, hop. Hop. Hyvä. Hop. Ja varmaan nyt tuohon vasemmalle näkyykö siinä tuossa semmonen kelkalajettu vielä. Joo. Joo, niin keika otetaan siitä ja lähdetään takaisin. Vasen. Pepsi, vasen. Mene vaan. Pepsi, vasen. Sinne, vasen, mennä vaan. Ei. Ympäri. Vasta keulaa sinne. Tänne. Ai niin siis tästä? Siihen vaan, se mutka siitä Joo. allaan. Ja tullaan tuosta, kun tullaan takaisin tielle, niin tullaan sitten tänne päin käänne. Joo. Sitten vaan sinne keulalle menemään, että se tekee. Joo. Paikka. Aha. Meneekin jo itse. Joo. Mene vaan. Oikea. Oikea. Mene vaan. Oikea. Kikka. Oikea. Hyvä. Paikka. Noniin. Käydään vielä se toinen T-lenkki sitä ajamassa, mistä oli äsken tulossa, ajellaan tuonne päin. Joo. Tää oikeastaan voitaisiin tehdä sillä, kun sä saat valekon vauhti, niin pysäytän vielä kerran sillä ja elää käytä jarrua itse. Käske ensin. Joo. Mennään. Eteen. Hyvä. Mene vaan. Kikka. Hop. Hyvä. Mene vaan. Joo, täällä meillä harjoitella. Ootapa. Seis. Tuo liikaa houkutusta tuolle sisäistä, se antaa näitten mennä nyt tuonne. Eteenpäin. Niin. Eteen.
Voidaan tehdä niinkin, että ajetaan se D-lenkki ensin ja sitten pysäyttää. Saat pysähtyä kummin haluat sitten. Niin joko tästä tai sitten lenkin jälkeen. Niin, se tuo näreet tuosta tievarresta, niin siitä lähtee käytävästä se D-lenkki, niin mennään siitä vasemmalle, niin toukataan ensin se vaikka. Joo. Vasen! Pepsi! Vasen! Pepsi! Vasen! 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 Pepsi! Pepsi! Vasen! Mene! Vasen! Sinne niin! Pepsi! Vasen! Kikka! Vasen! Kikka! Vasen! Ei mihinkään. Vasen! Pepsi! Vasen! Vasen! Okei, jos ei me koulutus nyt hukkaan, niin nyt pidät huolen siitä, että kun me mennään nyt siihen eteenpäin, niin se missä käännetään oikealle, niin räynyllä, tai elä räynyllä, kovana johtajia, että me mentäisiin siitä vielä ohi. Siitä risteyksestä. Niin näkee vähän, kun siinä tuo pyöräkorjukkoinen pääosin seuraa, mutta just se, että meillä on nyt vähän se hankaluus, että me ei pysty oikein näyttämään sitä loistavuutta siinä, että me joudutaan aina pysähtyä. Ja sitten tuo sininen koirahan eteen mettä, mutta tuo punainen koira lähtee aina hakkeesta niin itse tuonne sitä kääntymistä. Ja sen pitäisi vaan toljottaa siinä, että se nyt vähän syö noita pyöräkoirinta. Mä koitan saada sille reilu arvioni siitä nyt vaan, että se menee niinku johtien perään. Se menee niinku niiden perään. Se on nyt ainut semmonen, miksi nuo niinku keulakoirat vähän hakkee alla. Vähän se ei oo missään nimessä. Hyvät pisteet se saa, jos se nyt ihan riksi, niin joka tapauksessa risteyksistä. Siinä on vähän sitä, että se lähtee niinku puskeen väliin. Aina vaan eteenpäin. Eteen! Hyvä. Mene vaan. Pepsi, hop hop. Mennään. Mene vaan. Mene vaan. Eteen. Hyvä. Eteen. Tikka. Vasen. Hyvä. Mennä. Vasen. Mennä vaan. Vasen. Kikka. Vasen. Kikka. Vasen. Käykää kääntää se keula siltä, niin mä otan kiinni. Tänne. Pepsi. Tänne. Ei, kun vasen. Paikka. Ei. Paikka. Joo. Paikka. Etkään. Ei. No, mennään vaan sille. Kyllä tämä nähtiin, että se on kuitenkin niin vähäistä, että Eteen. Pitäisi olla no, jälkiviisautta, sanotaanko näin? Joo, mutta ei se, niin kuin sanotaan näin, että se pieni pyrkimys, mutta se ei ole niin mikään semmoinen niin pahaa. Hyvä. Mennään vaan. Hyvä. Tuntra eteen. Mennään. Hop. Hyvä. Sitten meillä jäi se pysähtyminen vielä kerran, niin jossakin vaiheessa sitten kun mennään tasaisella, niin hyvä pysähtyy. Joo. Hyvä. Mennä vaan. Hyvä.
hop. Seis. Joo, jatkamaan matkaa. Eteen. Eteen. Hyvä, hyvä. Mennä vaan. Pepsi. Hyvä. Hyvä, hyvä. Taitavaa. Tundraa, hop, hop. Hyvä, hyvä. Mennä vaan. Hyvä. Hop, hop. Hyvä, hyvä. Hyvä, hyvä. Hyvä, hyvä. Mene vaan. Mene vaan. Taitavaa. Oikein. Hyvä. Hyvä Juuso. Noin Juuso. Tundraa, hop hop. Mene vaan, eteen. Eteen. Hop hop. Hyvä, hyvä. Kuka siellä on? Mene katsomaan, mene. Hyvä. Hyvä. Mene vaan. Seis. Okei. Aloittanaan katsella vielä koiria, mutta katsotaan vähän läpi. Käydään vaan läpi. Joo. Eli nyt tuo kääntyminen tosiaan, niin siellä on molemmilla miinusmerkkejä. Se ei ole missään nimessä pahaa ja niin sanotaanko, että se mistä se tulee se yhden pisteen menetys molemmilla oikeasti tulee siitä, että ne hakkee jonkun verran sitä omaa suuntaan ja ne, vaikka niin kuin sanotaan, että varsinkin kun keula ei toimi, niin niitä pitäisi kötöttää siinä vaan ja odottaa, että se keula lähtee johonkin. Se lähtee vähän kääntymään. Täyskäännös vähän sama, että ne ennakoi, että se on semmoinen asia, että ne kääntyy, ne ei sotke valjastua. Ne onneksi odottaa siinä sitten, että se ei lähde sen kumminkin hättäilee siitä, mutta periaatteessa niin se, että ihan puhtaasti niin se, että paljon hyvää. Sitten eteneminen maastossa, jos on selvää urraa, niin se nyt on tietenkin niin kuin hirveän hankala tavallaan se, että tilannehan meni niin kuin älyttömän hyvin, mutta sitten taas tuo sininen koira, niin sehän ei edennyt siellä käytännössä niin kuin ollenkaan, tai sillä ei ole mitään merkitystä. Molemmat pysähti aivan loistavasti. Liikkuva ajoneuvon kohtaaminen, tuo sininen on aivan liian kiinnostunut siitä, se lopettaa vetämästä pyöriä. Punainen on semmoinen, joka menee, sillä ei niin ole mitään, että se on täyssuoritus. Toisen valikon kohtaaminen, ja oli plussaa ja miinusta, punainen loppuviimeksi, niin voi sanoa, että täydet pisteet. Mutta tuo sininen niin oli paljon kiinnostunut. Sitten se on niin tuo punaisen koiran ainut haaste, niin sen kaverit pelasivat aika monesti siitä
Se kiinnostaa kyllä kaikki syöminen ja kaikki rihut ja kaikki muut, että se haki aina välillä, kun se sai vaan tilasua ja pääsi lähelle, niin se haki sitä. Sama se koira siellä, mikä oli se häiriökoira, niin se oli menossa. Tuossa se oli rauhallisempi, kun lähdettiin. Sininen koira oli siellä se, joka oli kauheasti menossa ja tuossa korvapuistossa likävellä paikassa. Sitten tuo punainen on ihan tosi älyttömän mahtava työskentelijä, siinä ei ole niinku mitään. Ja vastaavasti tuo sininen, niin se ei oikeastaan tuo naru tullut kiukalle koko matka. Se saa siitä valitettavasti tuon nollan. Sitten sininen koira edelleen sen lisäksi, niin se on kiinnostunut muista, niin se tuossa lähdössä ja sitten kun se alkoi vähän väsyttää, niin se alkoi komentaa tuota kaveria. Se oli käytännössä ainoat sellaiset asiat, että missä sillä niinku niin kuin sanotaan näin, että kävi liina löysällä tuolla punaisella koiralla, että se muuten kyllä teki todella kiitettävästi töitä. Ja sitä kautta sitten, ja tuo punainen koirahan, niin se oikeastaan pistetty 9 tuosta, koska se on niinku ihan oikeesti, se on kyllä, se ei niinku reagoi mihinkään, eikä se niinku tuossakin kun valjakkoon tuli ja muuta hämmennystä, niin oltiin lähekkäin, niin se mieluummin vähän väisti sillä, että en aiheuta mitään, saatikin päätä pois, että toimi niinku tosi hyvin kaikin puolin, että oli kyllä semmonen niinku tosi niinku hyvä koira ja nyt kun se vielä olisi paikallaolo nyt loppuun asti tuossa, että siitä mä nyt joudun sille pikkusen rankomaan, kun me meinattiin ensin lähteä lentoon. Sininen koirahan tästä vie taas niinku täysiä pisteitä, koska sitä ei ole hirveästi niinku kiinnostanut ja nyt se vielä istuu tuohon ja jotta oikeus toteutuisi,